Okei, tässä on TSM008 ja ei muita. Bye bye. Mä tein puun tälleen. Mä tein tällaisen superflättimaan, mikä on tälleen hienosti 50 blokkia syvä. Ja tää on redstone video ja tää on mun spavnipaikka. Mä spavnasin tähän cropsin päälle. Näin. Ja tää on mun 3. video TT Superin kanssa. Olen tehnyt 2 muuta. Ja nyt teen ensin tällaisia kivoja redstone-juttuja, mistä voi olla hyötyä. Eli tällainen tällainen ihme välkkyvä redstone-juttu. Niinku, oliko se nyt näin? Ehkäpä. Näin. Sitten otatte tuon soihun pois. Oho. Otatte sen soihun pois. Ja tadaa, välkkyvä redstone. Siinä oli meidän eka juttu. Sitten, mitä me seuraavaksi näytetään tästä asiasta, on ei lag spike, vaan laitetaan nämä. Nämä tällainen pidemmälle. Sillä ei ole mitään väliä monelle, kun naksulle laitatte noin. Sillä ei ole mitään väliä, jos laitatte vaikka 5, mutta tälleen. Ja sitten se on hitaampi, mitä mä puhun. Niin kuin huomaatte. Mä laitan ton renderin vähän pienemmäksi, kun multa näyttää noin. Nyt jos olisi kiva. Noin. Sitten. Seuraava juttu on ajastettu juttu. Eli se voi olla vaikka TNT tai pistoni tai mikä vaan juttu. Niin kuin ajastettu silleen hienosti. Niin kuin laitatte redstonen. Laitatte nää monelle vaan mitä haluatte. Jos laitetaan tälleen pikalle tälleen kivasti, niin siitä tulee aika hidas. Tähän tommonen. Lätähän läpää vaan tää tästä. Tää välkkyvä. Example. Noin toimii tollanen ajastettu juttu. Sitten tämän päivän spesiaali. Mä aloin tekemään varmaan tällaisia spesiaalijuttuja, missä on joku erikoinen juttu, miten se nyt sanois. Niinku se isoin juttu tässä jaksossa. Elikkä niin kuin sellainen hieno juttu, että nämä pistonit nyt työntäis sellaisen blokit ylös. Sellainen vähän niinku ansakuoppa ja sitä ei huomaa niin hyvin. Sitä ei niinku voi huomata hirveän helposti. Sellainen kiva kuoppa. Oho. Ups. Noin. Meneekö noin nyt oikein? Joo. Sitten laitetaan vaikka crashia näihin. Tälleen. Noin. Sitten tänne päihin tällaiset. Sitten tähän näin. Dop. Mä en muista mihin noi piti laittaa ne tikit vähän isommalle ja mihin ne piti olla pienemmällä, mutta sen saa sitten selville, kun me testataan tätä. Ja Bandicamia käytän. Huomaatte varmaan sen, kun tuolla yläkulmassa lukee todennäköisesti www.bandicam.com. Ja ei ole maksullinen versio, eli videot kestää 10 minaa maksimi. Onko tää samalla kuin toisella puolella? Jep. Sitten täältä ali menee vidut. Tällä kivasti. Pop. Ja haha. Tässä on juttui. Laitatte noin tohon. Tolle, että ne on niinku ylhäällä ja aha. Right. Okei.
Kiva. Älkää tehkö tätä ihan tähän. Laittakaa se vaikka tästä menemään. Ettei tuo yksi pistoni ala sooloilee tuolla. Noin. Nyt ehkä toimii. Kokeillaan. Siis. What is wrong with you? Piston. Or sticky piston. Okei. Okay. Ja miksei tän puolen niin sit mene? Okei. Okay. What? No. Toi. Nyt mä tiedän, mä oon ihan tyhmä. Mä laitan ton leverin siihen sen viereen, niin kai se nyt nousi. Mitä? Aha, okei. Tämmöstä peliä. No. Näin. Sitten. Seuraava vaihe. Toi leveri on nyt tuolla. Sitten tähän, niin nää tulee. Tähän tällaiset. Ja niin kun näet, ne nousee ylös. Ja nyt pois. Ja pois. No. Pois. No. Pois. Tai no, takaisin. Noin. Sitten läks pikee. Mikä tässä lägäämisessä oikein on? Miksi tämä tekee tätä? Why are you doing this to me? It's not funny. Onko se nyt tässä? Ei. Onko se tässä? Ei. Se pitää saada tonne. Good for now, yes. Noin. Tuossa on mulla päässä, kun mä katon PewDiePien videoita, toi sen PewDiePie perjantai jutut. Että jos ihmettelette, miksi mä sanon sitä. Joo. Noin. Ja noin. Jotenkin arvasin, että tässä kävisi näin. No. Noin. Nyt. Onko se nyt perfect? Slum. Aineessa näissä piti olla tää viive. Laittakaa vikalle noin. Ja nyt jos mä veikkaan oikein, niin se toimii. Yes. Ja sit niinku periaatteessa, jos teidän maan taso olisi tässä, ja te tekisitte tämän maan alle, mikä kannattaa kyllä tehdä maan alle, niin se olisi tällainen salainen ei läkspaikku. Tällainen niinku tukikohta. Nyt jos tää olisi niinku maan alla tälleen hienosti piilossa, te vaan kävelette tästä. Ja sitten. Mitä? Mitä oikein tapahtui? Ai vitsi. Toi oli tosta pois. Noin. Ei mitään. Noin. Reikä. Ja sitten jos tässä olisi niinku kuoppa. Mä tippusin tonne. Se oli tämän päivän jakso. Me tehtiin tällainen rämpäävä tuli ja ajastettu TNT ja sitten tällainen juttu. Se on moro.